No niin, äsken oli oma tuotantoa, kappaleen nimen oli Viimeinen. No, seuraavan kaikille tuttu Mansuria biisi. No niin, nyt tuntuu siltä, että ilta-aurinko rupesi paistamaan. Me laitamme lasit päähän ja biisin nimi on Ilta-aurinko.
Hyvää iltaa Nastola ja Rautalankaväki. Yhtyeenä tällä hetkellä vaihdettu salaisuus. Solo-kitaraa Haapamäeltä soittaa Miso Moisio. Aplodia, hello. Komppikitarassa Haapamäeltä Jyri Moisio. Katso-kitara Saarijärven erikoismies Jarski Lehtonen. Rumpuissa Pasi Jokinen Haapamäeltä. Allekirjoittaa Olli Kiiskinen Jämsä. Aamuun. Biisi on nimeltään Peilikuva. Teistä varmaan jokin voi siihen joskus jopa samaistua. Viimeiset hetket on rakastanut vai sua, vaikka sydämesi tahtonut ei mulle antautua. Kauemmin kuitenkin tunnen ikävää. Ajoittainen tiedän, mutta katsoo silmiin mua, miten peilikuva voikaan ravistua. Vaikka kaiken antaisin, eihän palaa takaisin, nuo kasvot on minun kuitenkin. Kaksi takkartan ja pelkäävät mua, ei lähelleni koskaan. Thank you.
jatkamme 50-luvun nahkarotsilla. Tää täällä tarkenee ilmankin, mutta se on vaan niin pirun hyvä biisi. No näin on. Kiitokari koitti mulla opettaa, oikeesti soittaa kitaraa. Mut eihän mulla ritaneet, koska rapit muisiin. Vähitellen löysin liian itselleen jo oikein. Koska on lukee vaikka heikolla jäällä, mulla on 50-luvun nahkarotsi päällä. Mutsi taas koitti mulla varoittaa, tyylistuva kavereita naurattaa. Ja lavaliis kävele päätäs, niin kun muisempi paikkoisi jalosta vastara tulisi. Tai pelotaan mulla, pätkääkö täällä, mulla on 50-luvun nahkarotsi päällä. Kauan kanssasi armo niin kauan haluan jatkuvan.
vaihtosalaisuus kiittää. Hauskaa iltaa ja Nastola. Hei! Sellainen juttu vielä, että jos ihan välttämättä halutaan, niin onhan tässä yhteen biisiin aikaa. Haluatteko välttämättä? No jos ihan välttämättä. Vielä kerran vaiettu salaisuus. Ja yleisö pyynnöstä oli sellainen kappale kuin Kukkolaulu tuulee. Joo, Kukkolaulu. Salaisuus vai julkinen totuus, että vaiettu salaisuus on aivan helvetin hyvä bändi. Aplodit.